Alkoholin kulutus Suomessa on eurooppalaista keskitasoa, mutta erityispiirteinä sille on suuri kertakulutus. Alkoholin kulutuksen ja alkoholihaittojen välillä on selkeä yhteys. Haitat lisääntyvät suorassa suhteessa alkoholin käyttömäärään. Alkoholi on myös merkittävä työikäisten ihmisten kuolemien aiheuttaja. Suomessa arvioidaan olevan noin 500 000 alkoholin riskikäyttäjää. Riskikäyttäjäksi katsotaan henkilö, joilla alkoholin käyttö on niin suurta, että se on jo terveysriski. Alkoholiongelman psykiatrinen tausta. Päihdekäyttö etenee yleensä altistumisen ja kokeilun kautta vakiintuneeksi käytöksi, sitten riskikäytöksi ja johtaa lopulta addiktoitumiseen ja riippuvuuteen. Päihdeongelmat saavat voimansa aineiden keskushermostovaikutuksista. Merkittävä osa liittyy dopamiinivälitteisen mielihyväjärjestelmän aktivoitumiseen, keskushermoston stimuloitumiseen tai kiihtyneen toiminnan vaimentumiseen. Päihdyttävä käyttö johtaa vieroitusoireisiin. Päihdeaineet voivat myötävaikuttaa myös muiden oireiden, kuten ahdistuneisuuden, masentuneisuuden, unihäiriöiden ja psykoottisuuden syntyyn. Psykologisella tasolla käytöksen taustalla on henkilön taustaan ja elämäntilanteeseen liittyvä mielelle sietämätön avuttomuuden tunne. Biologisella tasolla alkoholiriippuvuuden taustalla on päihteiden jatkuvan käytön ja pitkäaikaisen stressin aiheuttama keskushermoston toiminnan muutos. Alkoholiongelma kietoutuu usein mielenterveyden ongelmiin. Masennusta saatetaan yrittää lääkitä alkoholilla. Juominen saattaa aiheuttaa mielenterveysongelmia ja ongelmien hoitoon käytetyt lääkkeet riippuvuutta. Alkoholin aiheuttamiin häiriöihin voi liittyä suurentunut erillisten mielenterveyden häiriöiden ilmaantumisen riski. Alkoholi vaikuttaa ahdistus- ja pelko-oireisiin kahdensuuntaisesti. Se toisaalta lievittää pelko-oireita ja ahdistuneisuutta, mutta toisaalta alkoholin käyttö on elimistölle rasitustekijä, joka edesauttaa elimistöä herkistymään ja tuottamaan liian voimakkaita ahdistus- ja pelkotuntemuksia. Alkoholiriippuvuuden muodostuminen ja ristiriita. Alkoholiriippuvuuden muodostuminen edellyttää, että toiminnan tuottama psyykkinen tai fyysinen tila on käyttäjälle tyydyttävä. Riippuvuuden syntyyn vaikuttavat myös perinnölliset, altistavat tekijät ja sosiaalisen oppimisen kokemukset. Riippuvuus voi syntyä myös reaktiona elämän kriiseihin. Riippuvuuden muodostumiseen vaikuttaa myös laajempi sosiaalinen todellisuus, ympäröivä yhteiskunta ja tulevaisuuden näkymät. Riippuvuus on ristiriitainen asia. Se tuottaa mielihyvää, mutta on myös lisääntyvää haittaa, sosiaalista paheksuntaa, häpeää, syyllisyyttä, huonommuuden tunnetta sekä aiheuttaa yksilön suojautumismekanismeja, ongelman kieltämistä, oman hallintakyvyn todistelemista ja riippuvuuden salailua. Riippuvuudesta vapautuminen edellyttää ongelman myöntämistä ja päätöstä toimintaan asian korjaamiseksi. Se vaatii itsetutkiskelua, omien toimintamallien tarkastelua ja vaihtoehtoisten toimintatapojen etsimistä sekä harjoittelua niiden vakiinnuttamiseksi. Kaksoisdiagnoosipotilaalla tarkoitetaan henkilöä, jolla on päihdeongelman lisäksi vähintään yksi muu mielenterveyden häiriö. Tällaisten potilaiden hoidossa kiinnitetään huomiota sekä päihdeongelman että psykiatrisen häiriön hoitoon. Hoidossa käytetään jaksottaisen ja rinnakkaisen hoidon malleja. Jaksottaisessa mallissa hoidetaan ensin toista ongelmaa yhdellä hoitotaholla ja kun riittävän hyvä hoitotulos on saavutettu, aloitetaan toisen ongelman hoito toisella hoitotaholla. Rinnakkaisen hoidon mallissa hoidetaan samanaikaisesti molempia ongelmia, mutta kummallekin häiriölle on oma erillinen hoitotaho. Näiden hoitojen haasteena on ollut toimiva tiedonkulku ja yhteisten toimintatapojen löytäminen eri hoitotahojen välillä. Integroidussa hoitomallissa yksi hoitotaho toteuttaa alkoholiongelman ja mielenterveyden häiriön tutkimisen, hoidon ja seurannan. Kaksoisdiagnoosipotilasta arvioidaan kokonaisuutena. Hoitotoimet aloitetaan kummankin diagnoosin osalta samanaikaisesti. Integroidussa hoidossa korostuu moniammatillisuus. Motivoiva toimintamalli perustuu motivoivaan haastatteluun ja transteoreettiseen muutosvaihemalliin. Sen taustalla on kognitiivis-behavioristisia teorioita. Se on kokonaisvaltainen, ihmisen voimavaroja ja toimijuutta korostava ajattelu-, asennoitumis- ja vuorovaikutusmalli. Työskentelyn kohteena on muutosmotivaation synnyttäminen ja ylläpitäminen. Motivoiva toimintatapa on asiakaskeskeinen,
asiakkaan omista tarpeista ja arvomaailmasta lähtevä ohjausmenetelmä. Sen tavoitteena on vahvistaa sisäistä motivaatiota ja muuttaa haitallista riippuvuutta aiheuttavaa toimintaa. Motivoivassa toimintatavassa asiakkaan esiin tuomia ristiriitoja ratkotaan avointen kysymysten, yhteenvetojen ja voimaannuttavan palautteen avulla. Motivoivaa haastattelua ja sen soveltamista on tutkittu paljon ja se on hyväksytty myös alkoholiongelmien käypähoitosuosituksiin. Kognitiiviseen käyttäytymisterapiaan kuuluu useita eri menetelmiä, joiden tavoitteena on parantaa potilaan itsehallintaa auttamalla häntä omaksumaan uusia valmiuksia ja taitoja. Alkoholiriippuvaisen potilaan kognitiivisessa terapiassa korostetaan riippuvuuskäyttäytymisen ja kognitiivisten tekijöiden välistä yhteyttä. Kognitiivisia tekijöitä ovat esimerkiksi henkilön erilaiset alkoholin käyttöä koskevat henkilökohtaiset uskomukset ja odotukset. Riippuvuuskäyttäytyminen on toistuvaa ja automatisoitua ja sen purkamiseen tarvitaan siksi tietoisuuden lisäämistä omasta alkoholin käytöstä ja sitä ylläpitävistä tekijöistä. Kognitiivisen käyttäytymisterapian hoitomuotoja ovat muun muassa motivoiva potilaskeskeinen haastattelu ja retkahduksen ehkäisyohjelmat sekä riskitilanteiden tunnistaminen ja välttäminen. Hoitomuotojen keskeinen elementti on vuorovaikutus asiakkaan ja hoitotyöntekijöiden välillä. Asiakkaalla ja hänen läheisillään on aktiivinen päärooli. Hoitotyöntekijä toimii valmentajana auttaen asiakasta löytämään itsestään ja ympäristöstään resursseja, joiden avulla alkoholiriippuvuus on voitettavissa. Tärkeää on hoidon jatkuvuus, yhteistyö niin hoitopaikkojen kesken kuin potilassuhteessa, potilaan motivaatio sekä sitoutuminen. Hoitomuotoja ovat muun muassa kuvataideterapia, musiikkiterapia, psykodraama, itseapu- ja vertaistoiminta, motivoiva haastattelu, kognitiivinen käyttäytymisterapia, ratkaisukeskeinen terapia, 12 askeleen hoitomalli sekä perheterapia. Päihdesairaanhoitaja pyrkii tukemaan ja edistämään päihteiden ja riippuvuuden kannalta terveitä elämäntapoja, vähentämään päihteiden riskikäyttöä sekä hoitamaan ja kuntouttamaan päihdeongelmien takia sairastuneita henkilöitä. Työhön sisältyy läheisten tukemista ja hoitoa, yhteistyötä perheen kanssa ja asiakkaan tukiverkoston rakentamista. Työ on moniammatillista yhteistyötä parityönä, tiimin kanssa, yhteistyö hoidossa, verkostopalavereissa ja hoitoneuvotteluissa. Yhteistyötä tehdään jatkuvasti esimerkiksi muiden päihdehoitoon erikoistuneiden, mielenterveys- ja psykiatristen, sosiaalityön yleisten ja perusterveydenhuollon palveluiden työntekijöiden kanssa. Sairaanhoitajan työssä painottuu asiakkaan psyykkisen hyvinvoinnin tukeminen, neuvonta ja opettaminen, hoidon tarpeen ja asiakkaan arviointi, hoidon suunnittelu ja hoidosta sopiminen. Psykiatrisessa hoidossa hoidollisissa keskusteluissa painottuvat toivon edistäminen ja voimavarojen käsitteleminen. Lääkehoidolla tuetaan psykososiaalisia hoitoja. Lääkehoidon haasteena on alkoholiriippuvuuden pakonomaisuus ja sekä kontrollin menetys, eli toistuvat retkahdukset. Vuosien alkoholialtistus on myös aiheuttanut keskushermoston muutoksia. Lääkehoito suunnitellaan aina yksilöllisesti tukemaan muita hoitomuotoja. Käytetyin lääke on disulfraami eli antabus, joka nostaa alkoholin kanssa nautittuna elimistön asetaldehyydipistoisuuksia. Tämä aiheuttaa pahoinvointia, punoitusta, huimausta, takykardiaa ja päänsärkyä. Lisäksi käytetään opioidisalpaajia eli naltreksonia ja nalmafeenia sekä glutamaattireseptoreihin vaikuttavia lääkkeitä, kuten akamprosaatti, topiramaatti ja memanttiini. Tämän lisäksi myös on olemassa käytössä serotonergiseen järjestelmään vaikuttavia lääkkeitä, kuten ondansetroni. Myös psykoosilääkkeitä käytetään toisinaan alkoholiriippuvuuden hoidossa. Sekä baklofeenia, joka on erityisesti maksakirroosia sairastavien alkoholiriippuvuuden hoidossa käytetty lääke. Alkoholidelirium eli juoppohulluus on alkoholivieroitusoireyhtymä. Sen oireina ovat sekavuus, huono orientaatio aikaan ja paikkaan, levottomuus, hallusinaatiot, unettomuus, sydämen tykytys, kuume, verenpaineen nousu, vapina, hikoilu sekä pahoinvointi ja oksentelu. Lääkkeinä tähän käytetään ensisijaisesti pitkävaikutteisia benzodiazepiineja eli useimmin diazepaami.
Lisäksi tarvittaessa hoitoon liitetään nestetasapainon sekä oheissairauksien hoito sekä muita lääkkeitä sekavuuden, harhojen ja levottomuuden lievittämiseksi. Alkoholin riskikäytön tunnistaminen ja puheeksi ottaminen on vaikeaa. Asiakas yleensä ei itse ota sitä puheeksi. Alkoholin ongelmakäytön seulomisessa lyhyt 3 ensimmäisen kysymyksen sarja Audit C-testi on tehokas. Varsinainen Audit-kyselyä käytetään varhaisen riskikäytön tunnistamisen apuna. Alkoholiriippuvuuden vaikeusastetta voidaan arvioida SADD-kyselyllä. Realistinen hoitosuunnitelma parantaa hoitotulosta. Hoitosuunnitelma ja hoitotavoite laaditaan muutosvaihemallin mukaisesti. Avaintekijöitä ovat realistisuus ja konkreettisuus. Siinä tulee olla selkeästi määritelty, millaisiin ongelmiin halutaan muutosta, mitä hoitomuotoja on tarjolla, yksi tai muutama tapaaminen vai pidempiaikainen ohjelma, ketkä osallistuvat hoitotapahtumiin, samanaikainen hoito vai jatkohoito muissa yksiköissä. Hyvään hoitosuunnitelmaan potilaan on helppo sitoutua. Tavoitteen saavuttamiseen tällöin uskovat sekä potilas että hoitotaho. Hoitotavoitetta arvioidaan toistuvasti. Hoito- ja kuntoutusvaihetta leimaa ristiriitaisuus. Alkoholia on käytetty selviytymisstrategiana ja riippuvuussairauden hoitokeinona. Potilaalla ei ole luottamusta omaan selviytymiseensä ilman alkoholia. Hoitoon sitoutumismotivaation takana onkin juuri tämä sairauden peruspiirre. Tyypillisesti asiakkaalla on takanaan ongelmien toistuvaa kriisiytymistä sekä toistuvia epäonnistuneita lopetuspäätöksiä. Asiakas voi olla läpikäynyt toistuvia katkaisu- ja vieroitushoitojaksoja sekä myös päihteettömiä jaksoja, jotka kuitenkin päättyvät retkahduksiin. Vasta tässä vaiheessa asiakkaan kuntoutusmotivaatio herää ja hän voi sitoutua pitkäjänteiseen kuntoutusohjelmaan. Motivaation heräämisvaiheessa tarjotaan mahdollisuus kuntoutussuunnitelman tekemiseen ja käynnistämiseen. Retkahdusten sattuessa hoitosuunnitelmaa tarkistetaan. Hoito-ohjelmat ovat pitkiä, noin 2-3 vuoden vaiheittain eteneviä hoito- ja kuntoutusohjelmia. Hoitopolku on usein seuraavanlainen. Katkaisu- ja vieroitusvaiheen jälkeen seuraa 1-3 kuukauden mittainen intensiivinen laitos- tai avojakso. Tämän vaiheen jälkeen alkaa päihteettömän elämän opettelu usein avohoidossa. Tukimuotoina voidaan käyttää yksilöterapiaa tai ryhmäterapiaa. Vaikeasti syrjäytyneet tai asunnottomat siirtyvät 1-3 kuukauden laitosjakson jälkeen päihteettömän ympäristön turvaavaan hoitokotiin tai tukiasuntoon. Päihteetön päiväkeskus saattaa auttaa tukemaan pääsyä päihteettömään elämään. Hoidon vaikuttavuutta arvioidaan aina suhteessa asiakkaan tilanteeseen. Alkoholiriippuvaisella on yleensä myös paljon muita ongelmia. Aina on huomioitava niin yleiset kuin yksilölliset hoidolle asetetut tavoitteet sekä myös hoidon kesto. Arviointi perustuu aina hoitoon sisältyville tiedoille ja asioille. Hoidolle on hyvä asettaa tavoitteet ja sovittava, miten niitä seurataan. Jos mahdollista, käytetään jo olemassa olevia kansainvälisiä mittareita. Perustietojen keräämiseen ja hoidon kulun seurantaan on hyvä käyttää tarkoitukseen sopivaa järjestelmää. Alkoholiriippuvuushoidoilla on yleisesti ottaen myönteisiä vaikutuksia niin yksilötasolla kuin myös laajemminkin perhe- ja yhteisötasolla.